eli siellä Hunsfotin juoksussa. Täällä on hirveästi ihmisiä. Tuossa on uimaranta. Jotkut paistaa makkaraa tuolla nuotiolla. Ihana paikka. Löytyy täältä Merirastilan takaa, täällä Merirastilan Vuosaari. Huomenna. Myöhemmin katsoa se. Huomenna. Mitä? Mikä toi puu on? Ehkä jos siinä olisi lehden, niin onko se vaahtera? Runko on kyllä erittäin. On, se on tunne käppyrä. Niin on moni, tuommoinen neljä runko. Kyllä. Täällä on tosi lämmin. Täältä on ihanan lämmin. Tuosta puuttuu to... No. Ja tuossa on vedenkeitin ja on minkälainen kylppäri täällä. Tää on kyllä yllättävän hieno. Tää on erikoinen tää hotelli. Tää on semmonen vähän isomman tien varressa ja sit tää on hiljainen. Täällä ei oo mitään vastaanottoa. Ne tuolla... Eikä näy ketään ihmisiä. Ei ketään näy, ei missään. Kaksi muuta autoa on täällä. Niin, tää on niinku autiopaikka. En oo ikinä näin hiljaisessa hotellissa kyllä ollut. Ja tuli ihan semmoinen olo, niin kuin taisi kummitushotelli. Se on oikein viimeisen päällä. Ihan tommoselta kummitusmaiselta. What a view! No mutta... Tai just sellainen hotelli, missä mä en yksinään uskaltaisi varmaan olla ollenkaan. Onko sä ajattelut niin on. No ei, mutta... No tää on aivan mielenkiintoinen kokemus. On, kyllä. Pullon avaa ja ei voi heti kannan narrauttaa. Tuo ensivaikuttelema meni ihan mönkään. Niin, mutta kun nyt on pyhä... Etelä-Suomen kovin pilemeestä. Juu. Et tämähän on ihan... Se oli se ensivaikuttelema, kun se oli nytten. Mutta tietenkin kun niin. Ne tajuttu, että mun pääsiäinen ja pyhät, niin ei ole ihmisiä. Mennään kohti Kouvolaa ja Kouvolahasta puhutaan niin kuin Kouvola-tukasta, jos naisilla on lyhyet hiukset. Ja sitten sanotaan, että Kouvola on niin Suomen ankein kaupunki, mutta me mennään ottamaan nyt selvää, että onko todella näin. Hyvä, sitten sulle täytyy jostain huomata aamupalaa, kun et sä suostunut syömään tuon mitään. On jäänyt vähän se metbussisen näköntä, minkälaisen saatanan klamydia siitä metbussisessa on, mutta tähden jo alas meni määrin. Pari Karilan piirakkaa ja patonkia. Ja... Mutta sähän et ole koskaan sillä tavalla... Sä niinku... Niin, ja sitten... Sulla vastustuskyky vaan kasvaa, kun sä meet. Sä et niin ole semmonen niin arka kuin minä. Kyllä, ja se kananmunakin oli ihan hyvää, mutta kyllä se niin kuin näki, että oli se pari päivää. Ai kauhean, mulla on kurkku ihan kipeä, mutta se on... Siellä oli parvekkeen ovi auki koko ajan. Niin oli, siellä oli ihan sairaankuva. Siis mähän on viluitikka. Niin mullekin se kuumuus oli jotain aivan hirveetä. Mä olin aivan hiestävää. Kuitenkin eilen sä sanoit, että tää on ihana lämmin. No alkuun, kun se tuli se lämpöaalto vastaan, niin mun kylmille luille. Mut sitä se meni... Se meni kyllä. Ihan, mä olin vittu päähiestä märjänä yöllä. Tai illalla. Kyllä. Joo. Mä ihmettelin aamuista, kun kyllähän, miten on näin hiljainen kämppä, kun tultiin tänne. Satana, nyt kuuluu auton äänekin, kun ne ajelee tuo tietä pitkin. Joo. Sitten vasta, kun mä heräsin aamupaskalle, niin mä menin katsomaan, vittu parvekkeen ovi auki. Mikään ihme tämä heräilin pitkin aamulla. Niin, mutta aamulla oli taas ihan, ei ollut niin kuuma enää, kun se oli parvekkeovi auki koko yön. Niin, mutta tarkoitin sitä sillä, että mä heräilin pitkin aamua puolen tunnin välein. Mutta mitä? Ai että. Ollaan ajoissa kun liikki. 946. Tulee Inkeroinen vastaan, niin käydään siellä ensin pyörähtää. Siinä on asukkaita 4441 Wikipedian mukaan. En ole käynyt Inkeroisessa. Inkeroinen, niin joo. Eikä tää vielä niin synkkeeltä näytä ollenkaan. Täällä on vielä kauniimmassa. Kyllä. No niin, nyt ollaan Inkeroisen alueella. Musiikkia pois päältä. Joo, kyllä. YouTube rupeaa vuodattaa sun. Niinpä. Joo. Tämmönen on Inkeroinen. Mä en vielä keskustussa ole. Jotain tuolla käännettiin tuonne. On täällä iso Tokmanni. Siis 4400 asukasta ja noin iso Tokmanni. No, kaikki töissä tuossa Tokmanni. Jaha, siellä on Tepuili, Lidli, Lidl. Miten voi olla näin pienessä? Pitääköhän se paikkaansa tää väkiluku ollenkaan? Grilli on siinä. Grilli, mitä se sanoo? Mä näen, kun mun
on nämä lukulasit päässä, niin noin kauas. Tuo radan toisella puolella. Katos lisää. Joo. Siellä on hirveesti. Mutta ei siinä ole kauheesti. Oh. Siellä on niinku pikkusen ja sitten on joku Kosken alus ja niin. Se joku Anjala. Ja... Joo, mutta on tuolla ihan kerrostalo. Tehdas tuolla. Niin olisiko tää kuule tehdaskaupunki? On. Joo. Minijuhat järjestelmät vähän jymlyviin. Ensivaikutelma. Ei tää mikään ankee ole. No tuolla on tosi isoja kerrostaloja. Valtavia tommosia. Tää on erikoinen kerrostalo. On kyllä tosi erikoinen, joo. Melkein menis johonkin virastotaloon. Joo, kyllä. Sitten tommonen välikerros. Vähän isompaa virastotaloon. Keskusta. Keskusta, joo. Vähän vanha tori on. Joo. Tässä on ilmeisesti, olisiko tää jo keskusta, en osaa sanoa. Äkkiseltä ihan tommonen normaali nätti kaupunki on, että... Mutta en mä täällä niin kauhean ankeita vielä nähnyt vielä missä. Rauhallista täällä on kyllä. Joo, hiljasta. Joo. Vaikka tietenkin on maanantai, mutta on pyhä. Ei tiedetä yhtään kuin kaukana Tykkimäki on, mutta jos se kerta Kouvolassa on, niin kyllähän se tässä lähellä pitäisi olla sitten. Mä menen Tykkimäkeen. Mä mennään Tykkimäkeen. Kyllä mä sanoin, että Kouvolassa osataan hauskaa pitää. Mutta siellä oli maailmanpyörä. Ja siellä oli tuommoinen... Niin, maailmanpyörää voisi mennä. Eipä siellä varmaan tosiaan meidän ikäisille ehkä, en mä tiedä. Ei kyllä mitään meidän ikäisille. Lukee, että tervetuloa viihtymään, että kyllä täällä niinku viihdytään. Ihana, ihana maisema. Joo, sauna on siinä. Tässä on akvaparkki. Aikamoinen. Olisiko kiva mennä tuonne kuule uimaan? Ei, jos mä en tykkää tuollaisesta maisesta. Ai, mä tykkäisin varmaan. Mä tykkäisin mennä tuossa. Tästä kun hyvin liput on. Ostetaan tästä liput ja pääsisikö sinne jo. On tuossa kanoottejakin. Kouvolalaista. Mikä se on? Joo. Vähän paremmat graffitit kuin meillä Tampereella. Mun mielestä noi on niinku ymmärrettäviä. Tuo on selkeästi Kouvola luki tossa. Mitkä on sun tunnelmat Kouvolasta? Pieni, hiljainen. Ihan jees. Joo, sama juttu. Jos täällä nyt ei mitään muuta kuin Tykkimäki ja Aquaparkki, niin aika vähissä on tekemiset. Niin jos, kun emme tiedetä, kun me vaan mentiin tosta ohi, mutta... Joo, mun mielestä ihan tämmönen... Ei tää ollenkaan mikään niinku... Onks tää se sama kaupunki, mitä verrattiin tyyliin niinku johonkin Tšernobyliin, että... Eihän tää nyt yhtään oo semmonen... Mä oon varmaan sekoittanut. Semmonen lyhyt katsaus oli nyt tähän Kouvolaan ja seuraavaksi mennään Heinolaan. Voi toista, silmät ei meinaa pysy auki ollenkaan. Heinolasta tulee nyt semmonen hyvät vipat, niin sanotusti. Vaikka et ole vielä nähnytkään. Vaikka en ole vielä nähnytkään, niin näin on käynyt. On tommonen tosi korkea talo. Niin on siellä joku tommonen. Joo. Mikäs tuo on aika hieno. Tää on tosi hieno joku Itä. Mitä? Itä-Hämeen talo. Tultiin sen nimistä tietä kuin Reumantie. Talolinna. Joo. Terveyskylpylä. Joo, tästä näin. Oi, tämmönen löytyy täältä. Aika valtava rakennelma. Jos multa kysytään, tää näyttää vanhalta sotilassairaalalta. Joo. Sulta kysytään, joo. Kyllä. Multa ei kysytä. Ei kun kysytään. Kato mitkä maisemat tästä. Siis tosi kauas näkee. Ilmeisesti keskustassa, kun tuolla näkyy kaupungin talo. Joo, kaupungin talo. Siinä. Käytetyn tavaran tori. Niin mitä? Saanko mä viedä sut sinne myyntiin? Oho, aikamoiset sillat. Kävelysilta, kun toi joku toi. Joo, toi kävelee tuolla ylhäällä. Kai sinä autokin monen. On siellä junaratta tuossa ainakin kartan mukaan. Aa, no miksi toi kävelee tuolla? On kyllä kaunista joo. Juu, tommonen niinku rantaravinto Vierumäelle. Ja Vierumäki. Ja siinä on, että olet matkalla huipulla. Mut kun tää on aika tasasta tää maasto. Joo, ei tää tarkoita, toi huippu ei tarkoita siitä. Jalkapalloa tuolla kentällä tuolla. Ja tuolla on toi pyöreä halli tuolla vasemmalla, niin siellä on se valojärjysjuoksu ja siellä punttisalit vaan siellä on. Okei. Ja toi on kivan näköinen tuo seikkailu. Siis upea paikka ja kartasta näkyy tommosena. Kesäravintola Riimari. Tätä mä tarkoitin. Mä en tiedä, tää on varmaan kiinni vai onko. Tässä on hieno tämmönen... On tommonen majakka. Vau, tommonen minikoossa oleva majakka. Siis niin upea maisema. Ei toi ole. Eikö ole? Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin on hyvä päättää tää reissu. Me toki jatkamme matkaa tästä vielä Jämsän kautta Tampereelle, mutta... No mutta siis näihin kuviin ja tunnelmiin. Näihin kuviin ja tunnelmiin.